Morjesta vaan! Brodsky Trout on lähtenyt tänään Metsälammelle kalastelemaan. Meillä on tänään päivän agendassa vähän uuden paikan tutkimista ja koluamista, että löydetäänkö sieltä haukea, ahventa, ehkä kuhaa. Perimätiedon mukaan täällä on myös kuhia ja siikoja. Siikaa tuskin tullaan yrittämään, meillä ei oikein ole siihen nyt ehkä semmoinen hyvä kompetenssi, mutta ehkä hauki ahven kuhaa olisi nyt ne kuitenkin päätavoitteet ja lähdetään tuosta pukkaamaan soutuveneet tonne vesille ja aloitetaan paikan tutkiminen. Tähän myö lähdetään. Joo, tänään meillä olisi tarkoitus lähteä tutkimaan tosiaan tämmöstä syvää metsälampea tai järveä. Kai tää on lampi itse asiassa. Tässä on 16 metriä syvin paikka. Ja Niilo heittää pääsääntöisesti perhoa ja mä lähden vähän tossa sitten virvelin kanssa tutkii. Varmaan vähän vertikaalijigaani ja sit varmaan ihan sokkoheitän. Ja alkuun ajattelin, että ajelen tässä vähän Kaijun kanssa, että saadaan vähän käsitystä, miten toi syvyyskäyrät tässä menee ja näkyykö tässä mitään kaloja. Ja tossa onkin jo muutama tommonen ahvenkaari näkynyt. 5 metriä. Tässä on nyt ihan kunnolla ja tuolla on pohjassa jotakin. En tiedä yhtään, mitä tänne voisi olla ahvenia. Nämä voisi olla ihan hyviä ahvenia, kun on toi. Tuuli painaa jegien pois tosta keilasta. Jos löytäisi joku semmonen niinku järkevän kokoinen oikeesti, järkevän näköinen kala oikeesti. Mitään suuntaa tietoa mihin päin noi kalat. Nää oli välivesi hauki. Oliko iso? Vai ei, en tiedä. Ai irtos. Ei perässä. Kato, yritti uudestaan. Nyt, otti! Itse nyt pikku kaveri. Ja irtos. Jaa, irtos. Kai tähän uudestaan. Vieläkö ottais? Otti. Tää nykäs kiinni ja aina vaan uudestaan. Se ei vissiin sano koukusta. Se ei vissiin saanut koukusta, se vaan puristaa jigiä sen verran, että ei käynyt kipiä. Pitäisikö mä tähän hetkeksi ankkuroitu tähän matalaan heittämään? Joo. Vai pysyttäisikö me ilman ankkuria? Voihan me kokeilla. En tiedä, onko ne kalat nyt niinku syvässä vai matalassa. Tai nythän näyttää sillä, että siellä syvässä ei kaijussa oikein ollut kalaa. Ja ollaan pari pikkuhaukea saatu täältä matalasta. Niin. Ainakin siis jotain kalaa on selvästi matalassa, mutta haluatko ehkä vähän isompia haukia löytää. No ne pikkuhaukia ihan hirveästi vielä meille kerro. Niin. Kerro siitä, että missä oikeasti se kala nyt on. Mä jotenkin haluaisin uskoa, että sieltä pikkusen syvemmän äärellä löydettäisiin sitä paremman kokoista haukea kyllä. Pikkuhaukea näkee täällä. Yllätys, tultiin tänne matalaan, rupas löytyy pikkuhaukia. Siellä oli vaan pikkuhaukia. Laitetaan pari uistinta vetoon tohon ja vedetään tosta lenkkipari tossa syvä ympäristössä ja sit varmaan pitää syödä välissä. Sit voitais taas miettiä, että lähdetäänkö koittamaan vertsutushommaa vai uistellaanko vai tullaanko heittää perhoa jonkin spesifeihin spotteihin vai että uistelussa meillä kuitenkin on kaiku päällä, niin mehän nähdään siitä onko siellä sellaisia alueita, missä olisi niitä kaloja. Plus sitten siinä on chanssi, että sieltä nousattuu joku sivusta nousee joku kala, mikä ei ole kaijussa. Vähän vauhtia, että ne päästään tänne syvempään.
ei me kauhean kauan ehitty kyllä sitten uistella, kun eka kala otti. Ei tää ollutkaan se isompi kuin pikkuhauki tätä. Tuntuu kun oli vauhtia. No niin, sitten jatka. Sitten matka jatkuu. Kala. Pikkuhauellehan se vaikuttaisi. Tulee niin helposti täältä. Nyt lähdetään etsimään polttopuuta tuosta metästä maanomistajan luvalla. Tehdään nuotio ja sitten valmistellaan lounas siinä nuotiolla. Saas nähdä, löydetäänkö kuivaa puuta. Mä löysin tuolta tuommoista tervasta. Hajuusta sen tunnistaa ja tän pitäisi kyllä palaa hyvin. Uskoisin, että näillä saadaan syttymään. Jotenkin on olo vähän niin kuin jollakin, kun on näitä videoita, missä pandat sitä bambua syö ja pätkii. On ihan samanlainen olo, kun mä istun jossakin rindeissä täällä, että jotain risujen kanssa häidellään täällä. Ehkä Ähtärin eläinpuistokaan ei edes mennyt konkurssissa, mä olisin ollut siellä. Siihen pitäisi varmaan ruveta nyt sitä risua antamaan kanssa. No niin, se on siinä. Varmaan tekee ihan hyvää syödä, ei mitään se on niin kopäinen. Jep. Jaha, se on ruokatauko pidetty. Niilo pakkaa tuolla vielä. Vielä on niitä vikoja ruokakamoja pois. Ja me lähdetään heittämään tuohon alueelle, mistä me löydettiin ennen tuon ruokataukoa Kaijulla vähän paremman näköisiä kaloja ja toivotaan, että ne olisi edelleen siinä. Ja totta kai toivotaan, että sieltä saatais päivän ensimmäinen edes pikkusen isompi hauki. Muista kehua, mitä hyvää ruokaa oli. Oli hyvää ruokaa. On tää ollut ainakin tämmönen mukava ulkoilupäivä, vaikka ei kalallisesti mikään menestys olekaan. Mikähän tässä? Keli on hieno ja metsissä on kiva olla. Ei ne taho kiinnostua nyt kyllä perhosta ja shedistä. Niin. Nyt tässä kuitenkin tiedetään, että tässä oli kalat, nyt kun tultiin tälle kohdalle, niin ajettiin nyt yli, niin kaius näkyvät. Ihan hyvät kaiut näkyy. Olisiko sitten koitettava tyyli vertikaalijigata niitä kohta? Voidaan yrittää. Muutama heitto vielä tästä ja sitten vertikaalijigausta. Sitten näkisi vähän niinku näkisi reaaliajassa, että reagoiko ne ollenkaan jigiin. Itse hitsi. On kyllä erittäin vaikeeta nyt toi kalojen tavoittaminen. En tiedä mitä tässä ei vielä osattaisi tehdä, mutta meillä rupeaa tuo sähköperämoottori akku loppumaan. Se on nyt sitten varmaan soutelua tästä eteenpäin. Vaihtoehtoinahan meillä periaatteessa olisi sitten soutu-uistelu tai sitten vaan heittely sokkona perholla ja virvelillä taikka sitten aeropelissä vertikaalin jigaus. Se ehkä nyt
sokkoheittely voisi olla tällä hetkellä paras vaihtoehto tai mielekkäin. Koitetaan tosta vaikka noita tommosia jotain kaislikon laitoja vähän heitellä vielä perholla ja Tero heittää shadia. Tai mitä sä nyt heittää? Shadia tai jotakin pikkuhiikiä varmaan. Aika toivoton olo rupeaa olemaan. Ehkä se olisi viimeinen olinkorsi ja sitten varmaan ruvetaan lopettelemaan. Se ei ole kyllä nyt oikein tää paikka vakuuttanut kyllä. No ei, pelkästään noita 0,5 kilon haventumppeja. Huonosti on siis näkynyt kalaa kaiussakin ylipäänsä. Niin, ehkä tää ei oo niin kalaiselampi kuin toivottiin. Jep. Sillä nyt oikeesti tapahtuu. Mitä kävi? Oliko se oikeesti pohja? Ei mä tiedä. On tuo terässä vielä tää koukku. Mitähän tuossa tapahtuu? Tuntuu niinku ihan helkkarin raskas tärppi olisi ollut. Ja että niinku olisi muutamia potkuja antanut. Sitten irtos. Mutta voiko se olla kalaa? Siis jos se oli kalaa, niin se oli kyllä sitten niin iso, että sitä ei saanut yhtään niinku veettyä sisäänpäin. Jaa. Tosi outo. Nyt mä oon kyllä ihan... Onko se tukki? Mä heitin eri suuntaan. On siellä pohjassa oltava nyt jotain rajua. Niin varmaan. Säikyttelee. Viimeinen hei. Vikalla heitellä kalan, eikö? Jep. No niin. Samanlainen lirppihauki ja kaikki muut. Näitä aina tuntuu riittävän kyllä, mutta näitä ihan pieniä. Missä on kaikki? Aika kokoonsa nähdään aika iso, mutta kuitenkin ison hädinää lyö. Mutta missä on kaikki niinku... Miksi ei oo edes semmosia 1,5–2 kilon kaloja? On vähän erikoista, kun ei löytynyt mitään parempaa. Niin, se ei sinänsä ole yllättävää, että ei osunut mitään niinku oikeesti isoja kaloja kohdalle, mutta ei ollut niinku semmosia... Niinku yksikään kala ei ollut yli kiloa. Ja saatiin kuitenkin yhteensä varmaan 10 haukea. Varmaan enemmänkin oli ainakin tilanteita. Ja ne kaikki oli tommosia. Ihan siis uskomatonta. Joo, mutta aina uudet paikat ei voi olla positiivisia yllätyksiä. Niin. Ken tietää. Ehkä tuolla on joku muutama jättihauki jossakin, mikä pitää kannasta huolta ja syö kilpailevat lajitoverit pois. Mutta me ei heitä tänään ainakaan löydetty. Jep. Seuraavalla kerralla sitten jossakin ihan muissa maisemissa. Joo vaan, seuraavaan kertaan.